No niin Emilia, sä sait nimmari. Joo. Ootitko sä sitä kauan? No ei, mä olin aika ekana, mutta se oli, että oli odottanut sitä tosi kauan kuitenkin. No niillä on tosi hyviä kappaleita ja on tosi hyviä laulamaan. Minnekä nimmari matkaa sitten? Meneekö se kunnia paikalle sinun kämpässäsi? Voi olla. Kyllä se taisi olla ihan perheen yhteinen päätös, että tultiin tuttuja Seinäjokisia poikia katsomaan. Onhan se ehdottomasti hyvä, ettei mitään tsemppiä vaan niin pojille tonne maailmalle, että ihan täyttä tavaraa eteenpäin.